Tämmöstä bussia vastaan aivan sama, kun savolainen saa pelattua pallon sinne maalille Lindille ja Lind onnistuu siinä ohjaamaan sitä. Hätäinen syöttö sinne Talvelan jalkoihin, Lind. Teni Jotkola, hyvä aktiivinen paine. Savolta, anteeksi, yli Kroko ja näin! Sieltä Salmen jalkojen kautta peli sitten 2-0. Pienellä onnellakin osuu Vestola. Jälleen Meller. Meller haastaa. Tekee Vestola keskustasta ja Vestola laittaa pelin 3-0. Siinä Melleriltä erinomainen haasto ja mitä erinomaisin syöttö siinä. Vestola. Lind. Tulee siinä heittämällä ohi sen jälkeen keskustaan yli Kraka ja peli 4-0. Siinä kyllä saadaan nyt GFT-puolustus aivan 100 kahville ja kioskille ja näin. Jäder. Ne lähtee sitten jälleen GFT-puolustus tämän oma ylivoimaa, kun kisa kyllä katkaisee ja peli on 5-0. Kyllä. Näin siinä. Itse kyllä lukee hyvin tämän tilanteen. Ja valmentaja Somero ei kovin hyvä tykkäisi, jos tässä kohtaa ruvettaisiin lepsuilemaan. Ja sieltä vaikka Kefti parikin maalia onnistui tekemään, kun nyt se tekee sitten. Ja katsotaan, mitä tästä tulee. Ei tule muuta kuin sen, että lähdetään vasta hyökkäykseen Kaires ja erinomainen syöttö Kairekselta sinne Lindille ja tästä peli 7-0. On kyllä erinomainen vasta.